Sitten olisi luukku 2. Ja nyt me pelataan taas Mr. Cameramannin kanssa. 24 luukkoa ja joka päivä tulee uusi klippi. Joo, ja sitten tänään me esitellään meidän viime jakson rakentama talo tai lahjapaketti. Niin tänään me avataan se. Joo, mennääs videon pariin. Ja nyt. Moi. Siis mä puhun tän mun kaverin kanssa täällä chatissa. Tai siis Tompan Mr. Cameramanin kanssa. Moi piti pistää, eikä mikään MPO. Moi. Moi. Vitsi. No aina painoa. Talo. Sitten mennään. Tässä on Mr. Cameraman. Tuollahan se lahjapaketti odottaakin. Mikäs tää? Oho. Goblinin mökki, ujumpa. Mennään sisälle. Onpas tää Goblinin mökki oikeesti hieno. Kukakohan tän on tehnyt? Ei ainakaan mä ja Tomppa. Tai siis me ei olla sisustettu tätä. Me tehtiin tää lahjapaketti, mutta ei ole todellakaan sisustettu. Tää on kyllä... Noniin, katsotaan vielä tätä. Elikkäs täällä on sänkyjä. Goblin varmaan rakentanut tää. Ainakin nimi kertoo sen. Tun sahur. Sit tässä olisi sit tän shortsi-videon loppu. Ja tilatkaa ja tykätkää. Katsotaan, olisiko noilla vielä jotain sanottavaa tällä Mr. Cameramanilla. Sano. Katsotaas nyt, mitä sillä Mr. Cameramanilla on vielä asiana meillä. Noniin, katsotaan mitä se vastaa. Mitä se vastaa? Katsotaan mitä se vastaa. Joo. Muistakaa tosiaan tykätä ja tilata.
Ja tämä shorts-video olisi sitten tässä. Ja huomenna tulee luukku 3. Ja sitten se tulee olemaan jotain massiivisen hienoa. Noniin, moikka!